tähdätä, kaikessa sua seurata. Tahdon kuulla äänesi, nähdä hyvät tekosi. Kaipaan ääntä totuuden, kosketusta rakkauden. Herätä mut valvomaan, aina valmis olemaan. Sanasi sun kuulemaan, todesta se ottamaan. Hei, nyt on kuulkaa sillä lailla, että mä oon varautunut tämänkertaiseen Raamatun aarteen etsintään eväillä. Katsotaanpa mitä löytyy. Täällä on porkkanoita ja sitten on tällainen hienon näköinen purnukka, mitä hän tää sisältää. Kurkataan. Wow! Täällä on kuulkaa kaiken näköistä hyvää ja upeata. On omaria ja on kismettiä ja on monenlaista herkullisen ja makean näköistä evästä. No, mitä sanot? Kumpi on parempi? Porkkanat vai makea annos? No eikö sää? Tietenkin tää, mikä näyttää upealta ja värikkäältä ja makealta, niin tää se todellakin on. Ootko samaa mieltä? Paitsi että se riippuu, mitä oikeasti tarvitsen. No, jos on herkkuhetken paikka, niin tää on varmasti oikein hyvä. Mutta mulla on tiedätkö tällä hetkellä sellainen tilanne, että mä en saisi näitä herkkuja syödä ollenkaan. Joten jos mä aion pitää itsestäni huolen, että mä oon hyvävointinen, eikä mulla olisi kipuja, niin näistä mun on parempi valita nämä porkkanat. Niiden sisältö on mulle parempi, vaikkei ne nyt niin kovin herkulliselta näytäkään. Joten mä annan nämä herkut toisten syötäväksi, sillä mä aion olla siinä kunnossa, että me voidaan etsiä Raamatun aarteita. Mutta ei ole kyllä aina helppo elämässä tehdä valintoja. Monet asiat näyttää ulospäin hyvältä, mutta sitten ne ei olekaan meidän parhaaksemme. Mutta eiköhän me lähetä nyt katsomaan, millainen aarre me Raamatusta löydetään. Se ainakin on meille jokaiselle hyväksi. Rukoillaan kuitenkin vielä ennen kuin lähdetään matkaan. Kiitos Jeesus, että sinä tunnet meidät läpi kotaisin, sinä näet sisimpäämme asti ja sä tiedät paremmin kuin me itse, mitä me tarvitaan. Ja mä pyydän, että anna meidän löytää tänäänkin sellainen aarre, joka on meidän parhaaksemme. Aamen. Sitten onkin kakkosetapin aika. Etsi ja lue. No siis aika katsoa, mitkä osoitteet onkaan, minne tänään mennään. No tänään ensimmäistä Samuelin kirjaa jatkamme eteenpäin. On siis aika avata Raamattu ja lähteä katsomaan, että mitäs tämänkertainen Raamatun kertomuksemme meille opettaakaan. Auta mua löytämään aarteita mun elämään, sanasi te rakkaaksi elämäni oppaaksi. Vaan osoitteet näkyviin ja lähdetään kurkkaa, että mitä sieltä ekasta Samuelin kirjasta tällä erää löytyy. Samuel suri Saulia, Israelin kuningasta, joka oli hylännyt Jumalan. Jumalakin hylkäsi Saulin, eikä Saul saisi enää jatkaa Israelin kuninkaana. Ja siihen liittyen Jumala puhui Samuelille näin. Kuinka kauan sinä aiot surra Saulia? Minä olen hylännyt hänet. Hän ei enää saa olla Israelin kuningas. Täytä öljysarvesi ja lähde liikkeelle. Minä lähetän sinut Betlehemiläisen Iisain luo, sillä hänen poikiensa joukosta olen valinnut mieleni mukaisen kuninkaan. Samuel meni Betlehemiin sinne Iisain luokse. Ja siellä Iisain luona Samuel ei saanut silmiään irti perheen vanhimmasta pojasta, Eliabista. Ne perheen vanhimmat pojathan oli tuohon aikaan kaikista tärkeimpiä siellä perheessä. Ja Samuel ajatteli, että Eliab on varmaan se Jumalan valitsema uusi kuningas. Mutta oliko hän?
Ei, Jumala sanoi Samuelille näin. Älä katso hänen kokoaan ja komeuttaan, sillä minä en hänestä välitä. Ja hei, katsotaanpa, mitä sanotaan tuossa toisessa kohdassa täällä. Herra ei katso kuten ihminen. Ihminen katsoo ulkokuorta, mutta Herra näkee sydämeen. Ensimmäinen Samuelin kirja 16 jae 7. Jumala katsoo meitä eri tavoin kuin mitä me katsotaan toisiamme. Samuel oli siis väärässä. Hän arvioi ihmistä ulkonäön perusteella, mutta Jumala näki ja tunsi sydämeen. Mekin teemme usein päätelmiä toisista ihmisistä ulkonäön tai muiden ulkonaisten ominaisuuksien perusteella, mutta emme näe sisimpään siihen, millainen toinen oikeasti on. Kun opimme tuntemaan jonkun ystävän tosi hyvin, voimme nähdä vähän hänen sisimpäänsä, mutta ainoastaan Jumala tietää kaiken. Hän näkee, millaisia me todella olemme. Ja sydämellä ei muuten tarkoiteta sitä sydäntä, joka pumppaa täällä verta, vaan todellista sinua, sitä kuka sinä olet. Jumala näkee siis sisimpääsi ja tietää, mitä todella ajattelet ja koet ja mitä tahdot, mitä rakastat tai mitä vihaat. Hän näkee sen, mitä toiset eivät näe. Jumala näkee myös heikkoutesi ja syntisi. Vanhemmillesi tai kavereillesi voit teeskennellä olevasi jotain muuta kuin olet. Voit huijata, mitä olet tehnyt, tai piilotella jotain, tai jättää kertomatta. Mutta Jumalaa et voi huijata, et voi piilotella häneltä yhtään mitään. Ja silti hän rakastaa sua. Jumala ei ollut valinnut Eliabia kuninkaaksi. Niinpä Samuel kääntyi katsomaan toista poikaa, joka hänen luokseen tuoti, Abinadabia. Ehkäpä hän oli Jumalan valitsema. Mutta ei! Viesti oli jälleen sama. Tätäkään Herra ei ole valinnut. Yksi toisensa jälkeen Iisain pojat 7 veljestä käytiin läpi. Mutta aina Jumala sanoi, että ei, ei, ei. Jumala ei valinnut kuninkaaksi ketään näistä veljeksistä, ketkä Samuelin eteen tuotiin. Hän oli valinnut jonkun muun, mutta kenet? Silloin Samuel sanoi sille Iisain isälle, että Herra ei ole valinnut näistä ketään. Onko tässä kaikki sun pojat? Vielä on yksi, nuorin pojista. Hän on paimentamassa lampaita, Iisai kertoi. Iisai ei edes vaivautunut tuomaan nuorinta poikaansa Daavidia muiden joukkoon, vaan jätti ulkopuolelle. Eihän Jumala sitä nuorinta ainakaan ole valinnut, ehkä se ajatteli silleen. Mut kuvittelepa sää, se nuori Daavid sinne paimeneksi. Mitä hän lampaiden kanssa teki? Johdatti lampaita siellä kukkuloilla, ruokki, juotti ja piti huolta niistä. Suojeli lampaitaan taistelemalla villieläimiä vastaan. Eikä se ollut mikään lällyhomma, vaan kunnon miesten homma. Daavid teki työnsä uskollisesti, vaikeuksista huolimatta. Ja Daavid rakasti Jumalaa. Hän jo nuorena uskoi Jumalaan ja halusi totella häntä. Daavid antoi Jumalan johtaa hänen elämäänsä. Hän tiesi, että Jumala pitää hänestä huolen aina ihan niin kuin paimen pitää lampaistaa huolta. Hän oli itse paimenpoika, joten hän tiesi, kuinka paimen hoitaa lampaitaan. No, mutta Samuel käski noutaa Daavid hänen luokseen. Kun Samuel näki komean Daavidin, Jumala puhui. Tässä se on, voitele hänet kuninkaaksi. Miksi Jumala valitsi juuri Daavidin Israelin kuninkaaksi? Siksikö, että hän oli vahva, urhea ja taitava monessa asiassa, nuori ja komea? Ei, vaan siksi, että Daavidin sydän oli oikeanlainen Jumalan silmissä. Hän oli Jumalan mielenmukainen mies. Ja Jumalan suunnitelma oli tehdä hänestä Israelin kuningas. Jumala myös itse varustaisi Daavidin siihen tehtävään. Muiden veljesten tehtävät oli sitten toisenlaiset. Ja Jumalahan sanoi näin. Herra ei katso kuten ihminen. Ihminen katsoo ulkokuorta,
mutta Herra näkee sydämeen. Ensimmäinen Samuelin kirja 16, jae 7. Millainen onkaan Jumalan mielen mukainen ihminen? Eikö hän ole sellainen, joka on antanut Jeesuksen pelastaa synneistä ja on antanut elämänsä Jeesukselle, Jeesuksen johdettavaksi? Hän rakastaa Jumalaa ja Jumalan sanaa, tahtoo etsiä elämässään Jumalan tahtoa, tahtoo palvella Jumalaa ja tahtoo luottaa Jumalan johdatukseen ja huolenpitoon. Ja kun on tehnyt väärin, niin tunnustaa syntinsä ja pyytää anteeksi. Tiedätkö, Jeesus tahtoo puhdistaa ja muuttaa sinunkin sydämesi Jumalan mielen mukaiseksi. Hän tahtoo kasvattaa sinua hänen tahtonsa mukaiseen elämään, kun sitä häneltä rukoillen pyydät. Kun Samuel ymmärsi Daavidin olevan Jumalan valittu, hän voiteli Daavidin uudeksi Israelin kuninkaaksi. Jumalan henki tuli Daavidiin ja hän sai sisäisen vakuutuksen siitä, että Jumala on hänet valinnut. Samuel lähti kotiinsa, mutta entä Daavid? Muuttiko hän nyt kuninkaan palatsiin? Jättikö hän paimenen työnsä? Ei. Eikö hän palannut takaisin arkeen, sinne lampaiden parin laitumelle? Ei ollut vielä aika nousta kuninkaaksi käytännössä. Hän jäi odottamaan Jumalan aikaa. Raamatussa ei kerrota, että Daavid olisi sanonut, että ylpeällä äänellä, että minä olen nyt tärkeä mies, Israelin kuningas, etsikää joku toinen paimentamaan lampaita. Ei, ei. Daavid jatkoi elämäänsä nöyrästi entiseen tapaan. Kerran koittaisi päivä, jolloin hän olisi Israelin kuningas ihan konkreettisesti. Siinäpä mulle ja sullekin oppimista. Nöyrästi tehdä niitä tehtäviä, mitkä meille tänään kuuluu, ja odottaa Jumalaa, mitä hän haluaa elämässämme tulevaisuudessa tehdä. Kuinka helposti me ylpistymme ja kuvittelemme olevamme parempia kuin mitä olemme, ja teemme asioita oman aikataulumme mukaan. Emmekä jaksa odottaa Jumalaa. No, Jumala kyllä tietää, millaisia me olemme. Hän on uskollinen ja vaikuttaa minussa ja sinussa tahtoa elää hänen mielensä mukaisesti. Kulje siis hänen kanssaan. Kuningas Saul oli hylännyt Jumalan. Ja Jumala antoi pahan hengen ahdistaa häntä. Tämän takia Saulin oli todella paha olla. Palvelijat sanoi kuninkaalle, että lähetä palvelijasi etsimään taitava harpunsoittaja. Ja kun sinun on paha olla, hän soittaa harppua ja sinun tulee hyvä olla. Yksi Saulin sotilas tunsi Daavidin, joka osasi soittaa hyvin. Niinpä Saul kutsui Daavidin luoksensa palatsiin. Saul piti Daavidista ja rakasti hänen soittoaan. Aina kun Saulin oli paha olla, Daavid haettiin soittamaan hänelle. Miten erikoinen tilanne! Jumala oli hylännyt kuningas Saulin hänen syntiensä vuoksi. Koittaisi päivä, jolloin Saul ei saisi olla enää Israelin kuninkaana. Hänen paikkansa annettaisiin Daavidille, joka nyt soitteli hänelle harppua. Saul ei vaan tiennyt sitä. Saulilla oli syntinen sydän, joka ei halunnut uskoa Jumalaan. Daavidin sydän taas oli Jumalan mielenmukainen, sydän, joka rakasti Jumalaa, ja Jumala näki sen. Luetaanpa vielä kerran. Herra ei katso kuten ihminen. Ihminen katsoo ulkokuorta, mutta Herra näkee sydämeen. Ensimmäinen Samuelin kirja 16, jae 7. Kun Jumala tänään katsoo sua ja sun elämääsi, niin mitä hän näkee? Hän näkee ainutlaatuisen, arvokkaan ja rakkaan luomansa ihmisen, jota hän haluaa johdattaa ja kasvattaa. Ja jota hän haluaa käyttää välittämään Jumalan rakkautta toisillekin. Sinussa, joka uskot Jeesukseen, Jumala näkee Jeesuksen puhtauden, sillä Jeesuksen tähden olet saanut syntisi anteeksi. Hän näkee myös sen, mitä sulle kuuluu, mitä sinä tarvitset ja kaipaat. Hän täyttää tarpeesi ja sulkee sinut suojaansa ja tahtoo sinut luoksensa taivaaseen. Sinä voit Daavidin kanssa sanoa, että
Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Löysin kalliin aartehen, sanan isän rakkauden. Olipa se ihmeellistä, miten Jumala valitsi juuri sen nuorimman pojan, Daavidin, kuninkaaksi, vaikkei toiset tainnut nähdä hänessä ollenkaan aineesta kuninkaaksi. Ja Daavidin veljille oli sitten varmasti luvassa omat erilaiset tehtävät. Mutta mietipä sinä, että millaisena sinä näet itsesi? Entä ympärillä olevat ihmiset? Sisaruksesi, kaverisi tai heidät, jotka ovat jollain tavalla erilaisia kuin sinä? Millaisena Jumala näkee sinut? Entä millainen on Jumalan mielenmukainen ihminen? Oletko sinä Jumalan mielenmukainen ihminen? Neljäs kohta me sanoo, että kirjoita muistiin. Siis kirjoita muistiin se, mitä Jumala sulle sanassaan tällä kertaa puhui. Mitä jäi tämänkertaisesta Raamatun kertomuksesta tai opetuksesta mieleesi? Kun sä kirjoitat ne pääkohdat ylös, niin sun on helpompi palata niihin myös myöhemmin uudestaankin. Ja sitten viides kohta, rukoile. Rukoile sen pohjalta, mitä olet nyt Jumalalta kuullut ja elämääs oppinut. Kiitä Jeesusta, että hän näkee sinun sydämeesi, tietää kaiken sinusta ja sinun elämästäsi ja rakastaa sua. Rukoile, että Jeesus tekee sinusta Jumalan mielenmukaisen ihmisen ja käyttää sinua juuri sellaisiin tehtäviin, mitä hän parhaaksi näkee. Kuudes etappi. Ota sana elämääsi. Oot löytänyt aarteen, kun otat kuulemasi sanan todesta sun omaan elämääsi. Mites aaren Raamatun jae nyt menikään? Herra ei katso kuten ihminen. Ihminen katsoo ulkokuorta, mutta Herra näkee sydämeen. Ensimmäinen Samuelin kirja 16 jae 7. Nämä mun herkut ja porkkanat muistuttaa siitä, että me ihmiset katsotaan ulkokuorta, sitä mikä näyttää hyvältä. Mutta Jumala näkee syvemmälle, hän näkee sydämeen. Ulkoinen olemus ei aina kerro kaikkea. Jumala kyllä tietää, mihin tehtävään hän on meidät tarkoittanut ja missä hän voi ja tahtoo meitä käyttää. Söitpä sitten herkkuja tai porkkanoita tai molempia, molemmat on hyviä ja hyviä syödä kohtuudessa. Niin muista myös, että jokainen meistä ihmisistä on ihan yhtä arvokas ja yhtä tärkeä, mutta jokaisella on myös oma paikkamme ja tehtävämme Jumalan suunnitelmissa. Rukoillaan vielä. Jeesus, kiitos, että sinä näet meidät sisimpäämme asti. Kiitos, että sinä tunnet meidät aivan tarkoin ja sinulla on meille oma paikka ja tehtävä tässä elämässä. Auta Jeesus, että me voitaisiin olla sinun mielenmukaisia ihmisiä. Auta meitä myös, että voitaisiin nähdä itsemme ja toinen toisemme niin kuin sinä näet. Jeesus, kiitos, että kuulet ja meitä autat. Aamen. Muistahan tosion.fi-sivusto ja tosion sovellus ja ohjaa kaverisikin katsomaan raamattuvideoita sieltä. Nyt on aika sanoa, että heipä hei ja nähdään seuraavassa jaksossa. Kiitos Jeesus, että saan päivittäin sut auttamaan. Näytä tietä eteenpäin, kulkemaan sun seurassain. Rohkaise mua luottamaan aina sinun turvaamaan. Jeesus minun Herrani, ota koko elämäin, taivaaseen mut johdan.